Joo, tää laitetaan tänne. Älä naura. Onko se siellä? Hyvä. Jääpäs keskeltä kiinni. Aika sekaan. Ei se mitään. Miettikö mikä tää on? Amerikan kirkos. Kyllä tää periluo. Me ollaan kirkossa joskus täällä. Joo. Ei vaan päästä enää sisään. Onko tää tyhjä? Ei oo. Onko? No hyvä. Laittaa sit tähän. Otetaan täältä vielä. On. Onko näissä sinistä ja näissä kanssa sinistä? Onhan se jo. Nyt kovalainen laske monta liinaa mulla on. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Otas pois ei. Kaikki. Niin ja tää oli tyhjä. Laitapas liivat nyt. Työnnät ihan sinne. No siellä on. Ota pois samaa tien. Nää muuta aivan rypsveli. Kyllä teidän kanssa menee hirveän hyvin. Oot se pitänyt kiinni? Koko ajan? Joo. Siellä. Ei auta niin. Siellä on sulle ollut tasku. Ei.